tervehdys täältä valtakunnan koronapääkaupungista. Tänään on kulunut tasan vuosi siitä, kun yli 500 hengen yleisötapahtumat koronan vuoksi kiellettiin. Poikkeusolojen vuosipäivää juhlistetaan monella tavoin, esimerkiksi valtion rautatiet. Vuoden pähkäilyn jälkeen täräytti torstaina maskipakon. Ja Helsingin seudun liikenne riehaantuu samaan toimeen lauantaina. Eli maskipakkoa pukkaa nyt sitten myös Helsingin ratikoihin. Ripeää toimintaa kerrassaan ja panee jo pohtimaan, että mitähän juhlavaa ja kivaa keksittäisiin aikanaan poikkeusolojen 2-vuotispäiväksi. Keli on nyt semmoinen, että vaalien siirto kesäkuulle on varmaan ihan senkin puolesta järkevä ratkaisu. Itse asiassa tässä on sellaista brittiläistä salaviisautta, nimittäin kuningatar Elisabetin syntymäpäivä on oikeasti 21. päivä huhtikuuta, mutta vanhan perinteen mukaan britit viettävät hallitsijan syntymäpäivää aina kesäkuun toisena viikonloppuna. Ja syynä on yksinkertaisesti se, että silloin on vähän mukavampi järjestää puutarhajuhlia, kun sää on todennäköisesti parempi kuin huhtikuussa. Eli brittimallilla mennään tässäkin. Sen nyt tietysti olisi suonut, että kun puhuttiin näistä pysäyttävistä luvuista, kuten oikeusministeri sanoi, THL esitteli varsin pysäyttävän skenaarion siitä, että alkuperäisenä vaalipäivänä voisi olla jopa 11 200 päivittäistä koronatartuntaa, niin olisi ollut tietenkin suotavaa, että THL olisi jatkanut seuraavassa lauseessa, että tuon saman skenaarion mukaan kesäkuun 13. päivänä päivittäisiä tartuntoja on Suomessa jo yli 300 000. Ja jos edelleen jatketaan, niin vuoden lopussa yli 1 miljardilla suomalaisella on jo koronatartunta. No, se tietysti ei ole mahdollista, vaikka se siinä olisi tietysti hyvä puoli, että ainakin puheet eläkepommista voitaisiin lopettaa, mutta yksi pieni toive olisi kuitenkin se, että voisiko jonkun peruskoulun yläkoululaisen tuoda hyvinkin nopeasti vaikka A-studioon selittämään kansalaisille, mitä eksponentiaalisuus ja eksponentiaalinen laajeneminen nyt vaikka koronatartunnossa oikein tarkoittaa. Hallituslähteistä tihkuneiden tietojen mukaan sen jälkeen, kun 3 viikon ravintolasulku suuressa osassa maata päättyy, ollaan kaavailemassa valomerkin ajankohdaksi 17. Ja jos tästä nyt jotain hopeista reunusta haluaa tästä pilvestä etsiä, niin ainakin siinä on se hyvä puoli, että saattaa meikäläinenkin pian taas jaksaa hillua baarissa valomerkkiin asti. Ja lopuksi uutiskertaus. Vaalit on siirretty, parlamentin turvallisuusjohtaja on erotettu ja hallitus jatkaa ulkonaliikkumiskiellon valmistelua. Mielenkiintoinen uutisviikko Myanmarissa. Ja palaamme Yangonin tapahtumiin taas ensi viikolla. Pysykää turvassa.